Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt, ja ilman muuta kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereilles. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun Kova Ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Morjesta! Tässä videossa mä kerron teille hyviä keinoja ja kiikkoja, miten te pystytte kehittämään teidän heikkoa lihasryhmää, koska meillä kaikilla on niin sanottu akilleen kantapää. Niin tässä videossa käydään erilaisia kiikkoja ja menetelmiä ja strategioita sekä yleisimpiä virheitä, miten sä pystyt kehittämään sitä sun heikkoa lihasryhmää. Otetaan nyt esimerkiksi vaikka kädet, että kädet on sun heikko lihasryhmä. Sun hauis sekä ojentaja. Ei tunnu millään kasvavan samalla tavalla, miten sun rintalihakset, olkapäät tai vaikka selkälihakset tai jalkalihakset kehittyy. Eli yleisin virhe, mitä tässä vaiheessa yleensä ihmiset tekee, mikä on se ratkaisu? Sano ääneen, mitä sä tekisit, jos sun kädet on heikot, mitä sä tekisit? Sä sanoit luultavasti, treenaa niitä useammin, lisätään toinen käsipäivä sinne. Ei. Tämä on yleisimpiä virheitä. Eli sä haluat tietysti aluksi priorisoida sen käsialueen omaksi päiväksi. Eli älä missään nimessä kuvittele, että sun hauikset lähtee hyvin kasvamaan, jos sä reenaat vaikka selkätreenin jälkeen, koska sä oot väsynyt siitä selkätreenistä. Tästä syystä suurimmalla osalla ihmisistä on myös pienet pohkeet, koska ne tekee pohkeet reisien jälkeen, eikä ne jaksa enää treenaa niitä pohkeita kauhean intensiivisesti sen jalkareinin jälkeen. Eli luo niille käsille tai sille sun heikolle lihasryhmälle ihan oma treenipäivä. Sitten sen sijaan, että me lisätään sitä työmäärää tekemällä 2 käsitreeniä viikkoon, niin tosi yleisesti vaan valitettavasti se on täysin toisinpäin, mitä sun täytyy tehdä. Eli ehkä se sun heikko lihasryhmä ei kehity, koska se ei kerkeä palautua. Esimerkiksi kädet. Sä käytät sun hauiksia sun selkäpäivässä. Ojentajia sä käytät sun rintapäivässä ja olkapääpäivässä. Sä käytät myös arjessa koko ajan, sä nostat asioita, käytät sun käsiä. Ne aktivoituu koko ajan, ne pääsee lepäämään. Samalla tavalla kuin esimerkiksi latissimus dorsi, eli leveä selkälihas, koska sehän ei jumakauta hirveästi niin kuin arjessa aktivoidu. Mutta kädet sulla esimerkiksi aktivoituu. Eli sä haluat priorisoida mieluummin sen levon, sen heikon lihasryhmän ympärille. Mikä tarkoittaa sitä, että sä voit lepää ennen sitä käsitreeniä sekä sen päivän käsitreenin jälkeen. Tällä tapaa sä priorisoit ja kohdistat ne sun lepopäivät sen heikolle lihasryhmälle.
Makes sense, right? No niin, mahtavaa. Luonnollisesti me oletetaan tässä vaiheessa, että ne sun käsitreenit on myöskin kovia. Eli me ei mennä niin sanotusti tässä videossa aleta puhumaan, miten sä reenaat sitä heikkoa lihasryhmää. Olettaen kuitenkin se, että sä reenaat niitä kovasti. Tässä on hyvä esimerkki, kun tosi useasti kuulee ihmisillä, että ei mun pohkeet kasva millään. Ja sitten jos mä kysyn niiltä ihmisiltä, no mitä sä teet sun pohkeelle, niin ne saattaa vastaa, että no mä teen yleensä 3x12 pohkeet istuen koneessa, ja sen mä teen seisten konetta 15 toiston sarjoja, ja sen mä teen vielä 2 sarjaa jalkaprässissä. Okei, kuulostaa hienolle. Siis mä kysyn, no mitä sä teet sun hauiksille? Niin sit se lista onkin erilainen. No mä teen aluksi supersarjan ton ja ton liikkeen keskenään, sit mä teen cluster-sarjan tossa liikkeessä, sit mä teen drop-sarjan tuolla, ja niillä on hirveän suuri, mahtava strategia niiden hauisten reenaamiseen, mut se ei ole samanlainen se strategia ja suunnitelma niiden pohkeiden reenaamiseen. Elikkä oletetaan nyt kuitenkin se, että ne hauikset ja ne ojentajat, niin niillä on kohdistettu se treeni intensiiviseksi sekä niin kuin tehokkaaksi, että se treenaaminen ei ole semmoista zumba-jumppaa, vaan se on oikeasti, että sinne salille mennään treenaamaan. Ja tähän myöskin nimenomaan auttaa se, että sä lepäät ennen sitä heikkoa lihasryhmää ja sen jälkeen. Eli sä oot kohdistanut sen levon, ja myöskin kun sä lepäät ennen sitä päivää, niin kaikki ne kalorit, mitä sä syöt, niin sä et välttämättä kulutakaan niitä siihen salitreeniin, koska sä lepäät. Eli ne sä niin sanotusti tankkaat lepäämällä kaloreita. Sitten päästään seuraavaan aiheeseen. Eli jos sä olet vaikka rakennuskaudella ja sä syöt vaikka 500 kaloria joka päivä ylitse oman kulutuksen, eli sä oot niin sanotusti plussalla 500 kaloria, niin sä voit ottaa valtaosan niistä kaloreista selkäpäivältä, rintapäivältä, jalkapäivältä. Et sen sijaan, että sä söisit jalka- ja selkä- ja rintapäivänä 500 kaloria ylimääräistä, sä voit syödä vaikka 100 tai 200 kaloria, ja ottaa ne toiset kalorit sieltä kohtaa viikkoa, ja sijoittaa ne ennen sitä käsipäivää, käsipäivän aikana sekä käsipäivän jälkeen. Tällä tapassa myöskin priorisoi sitä energiasaantia, sitä ylimääräistä energiaa sinne heikolle lihasryhmälle. Sekä jos sulla on vaikka viikoittainen cheat meali, jonka sä tykkäät syödä, niin mä ajoittaisin tämän cheat mealin myöskin sen käsitreenin tai sen heikon lihasryhmätreenin jälkeen, tai seuraavalle päivälle, eli kaloreita me lähdetään myöskin puskemaan enemmän siihen kohtaan, kun me halutaan kehittää sitä meidän heikkoa lihasryhmää, jotta se kerkee palautumaan ja kehittymään. Mitä muuta sä voit tehdä? No, jos sä olet kehonrakentaja ja sä käytät aineita, niin sä voit ne anaboliset ja androgeenit kohdistaa myöskin sille heikolle lihasryhmälle, jolloin sä luot niin kuin anabolisemman aikaikkunan, että sieltä sä voit ottaa ne D-bolit, halot, inskat, asetaatit, propionaatit, mitä sä nyt ikinä käytetkään, niin sä voit kohdistaa niitä sille heikolle lihasryhmälle, ja sit sun ei välttämättä tarvitse käyttää niitä myrkkyjä niinä päivinä, kun sä reenaat sun vahvaa lihasryhmää, koska se ei välttämättä tarvitse niin paljon huomioon ja puskemista, eli sä voit käyttää noita aineita myöskin sille alueelle, sille hetkelle, sille aikaikkunalle, kun sä reenaat sitä sun heikkoa lihasryhmää. Make sense, right? Mahtavaa. Eli nyt me ollaan priorisoitu jo sille heikolle lihasryhmälle lepo, kalorit, anabolia. Me voidaan myöskin jokseenkin priorisoida palautumista. Esimerkiksi hierontahoidot. Voidaan käyttää vaikka faskiahoitoja, hierontavasarahoitoa, eli hierontavasara toimii todella hyvin myöskin. Sä voit hakkaa sillä hierontavasaralla jatkuvasti vaikka joka päivä sitä sun heikkoa lihasryhmää. Kuivakuuppaushoidot, ne on tosi tehokkaita. Niitä esimerkiksi on tosi mahtava käyttää just, että sä laitat vaikka sillä sun lihasryhmälle ne kupit, ja sit sä lähdet venyttämään sen lihasryhmää niitä kuppeja vastaan. Tää luo immunestekiertoa sekä se venyttää sitä lihaskalvoa, eli se luo sinne lisää tilaa kasvattamaan sitä lihasmassaa. Eli jos lihaskalvot on liian kireellä, niin siellä lihaksella ei ole ylipäätään kasvuvaraa tai liikkumavaraa. Se myöskin on loukkaantumisalttiimpi silloin. Eli hierontahoidot, kalvohoidot, nämä auttaa myöskin todella paljon kasvattamaan sitä heikkoa lihasryhmää, joka on myöskin yksi syy, minkä takia jos ollaan nyt taas kehonrakentajia, niin ne paikalliset injektiot voi auttaa. Eli
jos sulla on vaikka heikko hauis, niin sinne hauikseen kannattaa siinä vaiheessa tökkiä ne sun testosteronit, koska se öljy, se vaikuttava aine, luo sinne pienen tulehdustilan, se levittyy sinne alueelle, se venyttää sitä kalvoa. Tästä syystä esimerkiksi alkuaikoinaan vuosia sitten, milloin tämä nyt on tullutkaan, niin ihmiset käytti syntholia. Eli synthol, ihmisillä on väärä käsitys myöskin syntholista. Ihmiset kuvittelee useasti, että syntholi on jotain semmoista öljyä, jonka sä injektoit johonkin paikkaan ja sitten jämähtää siihen, kun sä oot nähnyt niitä synthol-mörköjä, joissa on niin kuin jotain silikoonia ja sun muuta. Mä en edes tiedä oikeastaan, mitä helvettiä he ovat sinne lihaksensa tunkeneet, mutta alkuperäinen synthol oli täysin samaa tavaraa, mitä testosteroni on, ilmasta vaikuttava ainesosa, eli se on pelkkää öljyä, mitä ne laittaa sinne lihakseen, jotta se alue kasvaa hetkellisesti, ja sitten se lähtee aineenvaihdunnan mukana pois sieltä lihaksesta sitten. Eli ihan paikalliset injektiotkin auttaa. Tässä toki tärkeä huomio siinä, että sä et välttämättä halua injektoida ennen edellisenä päivänä sitä heikkoa lihasryhmää, koska sinne tulee tulehdustila, ja sä et halua tulehtunutta tilaa lähteä reenaamaan, vaan sen lihaksen täytyy olla täysin palautunut, eli mieluummin siinä vaiheessa laitetaan sen treenin jälkeen sitten sen paikallisen injektion sinne. Eli tämä on ihan legitti juttu, mitä suurin osa kehorakenteista tekee, että niillä on se heikko lihasryhmä, ja sinne ne tökkii sitten kaikki ne anaboliset gearit niin sanotusti, jotta ne saa vaan sitä paikallista kasvuärsykettä tehtyä sillä. Tämä ei tapahdu hirveän nopeasti, mutta sanotaan, jos sä teet sitä vuosia siihen yhteen lihasryhmään, niin sä alat huomaamaan kyllä siellä pientä muutosta. Ja tällä tapaa sä pystyt myöskin muuttamaan se lihaksen muotoa, koska sä voit aika lailla valita sen kohdan, mihin kohtaan sitä lihasta sä sen laitat, ja siihen kohtaan tulee enemmän sitä kasvua ja venytystä. Eli yleensä sanotaan, että sä et voi muuttaa lihaksen muotoa tai mallia, mutta kyllä sä vaan itse asiassa voit. Ihmiset ei vaan halua sitä sulle oikeasti kertoa. Eli kokonaisuudessaan, mitä mä suosittelen heikon lihasryhmän kehittämistä, niin on A, se treenaaminen, se täytyy olla kohdistettua, eli valitse kohdistavia liikkeitä sille kyseiselle lihasryhmälle, luo sille oma treenipäivä, älä treenaa mitään muita lihasryhmiä sen heikon lihasryhmän kanssa, vaikka sulla olisi sen heikon lihasryhmän jälkeen energiaa, tehdä vaikka jotain muuta, älä silti tee, koska silloin sä kulutat sitä energiaa ja verenkiertoa sinne toiselle lihasryhmälle, eikä sä haluat kaiken sen energian, anabolian, verenkierron, palautumisen kohdistaa nimenomaan siihen heikkoon lihasryhmään. Kaakkonen, kohdista ne lepopäivät sen heikon lihasryhmän ympärille. Kolmonen, kohdista se energian saanti sen heikon lihasryhmän ympärille. Tässä on myöskin yksi hyvä pointti se, että jos sä olet dietillä, niin sä voit ehkä pitää sillä dietillä plussakaloripäivän heikon lihasryhmätreenin aikana, koska yleensä jos sulla on heikko lihasryhmä, niin dietillä se tuntuu yleensä sulavan ensimmäisenä myöskin pois. Eli jos sulla on vaikka heikot jalat, ja sä oot saanut just ne kasvatettua rakennuskauden aikana sopusuhtaiseksi muuhun kroppaan, niin tosi useasti näkee, että kun mennään sitten dietille, niin ne jalat sitten sulaakin, ja se uusi lihasmassa ei välttämättä pysykään siellä niin hyvin. Niin tämän takia mä myöskin tekisin dietillä sen, että lisäisin niitä kaloreita sille heikolle lihasryhmälle, jotta sulla on ylipäätään energiaa reenata niitä kovaa, ja jotta siellä on ylimääräistä energiaa palautua. Elikkä tosi tärkeä alue on toi kalorien kohdistaminen sille heikolle lihasryhmälle. Myöskin se cheat mealin ajoittaminen tässä vaiheessa tulee aika tärkeäksi oleelliseksi osaksi. Toki myöskin dietillä, jos tulee tankkauspäiviä, niin tankkauspäivän jälkeen mä nimenomaan treenaisin sen heikon lihasryhmän ensimmäisenä. Sitten olisi anabolisten, androgeenien, insuliinien ja sun muiden aineiden ajoittaminen, eli sun ei välttämättä tarvi syödä niitä ja vetää niitä ympäri viikon, ympäri kuukauden, vaan sä voit nimenomaan kohdistaa ne sille yhdelle kahdelle päivää, jolloin sä et myrkytä sun kehoa noilla aineilla niinä hetkinä, kun sä et välttämättä niitä tarvitse. Sitten oli se hierontahoidot ja palautuminen. Faskiahoidot, faskiaraudoilla, hierontahoidot, kuivakuppaushoidot, nämä on oikeasti tosi tehokkaita menetelmiä. Te saatatte nähdä tosi useasti mun treenivideoissa, kuvissa semmosia läiskiä, niin mä käytän näitä metodeja oikeasti viikoittain. Olen huomannut dramaattisia hyötyjä näiden hoitojen käyttämisestä. Olen myöskin koulutettu hieroja, joten mä itse olen työskennellyt
urheilijoiden parissa useita vuosia, joten mä todella tarkasti tiedän hiertohoitojen mahdolliset vaikutukset. Jos sulla syntyy lisää kysymyksiä heikkojen lihasryhmien kasvattamiseen tai treenaamiseen ravintoon liittyen, niin laita mulle Instagramissa DM-koodia. Mä vastaan mielelläni kaikkiin teidän kysymyksiin ja nähdään ensi videon parissa.